Ei kalenteri on bissunne pisso. Salolla ei oo mitään mut ku Eugeni. Yks Eugeni, ei. Kuin Shaumani aivoissa, Laumani raivoissa, Bader, Meinhof ja Atipopaa. Sä superrappinat, ne superrappinat, voi hiemoslakia ja supolla totuus. Työveli edes vedä päästäni huputoi. Sakkiruppu sano mesta ja suku ei. Matti nuku hiito pipo ohi molla. Vuorottuna foliolla elä viikon kolikolla. Rauhan turvaajat on sotilaita toimissa. Päättäjä päättää päivänsä voimissa. Kaulaa myöten äärikristillistä. Papilla vararisti kristallissi pistää. Pressa pettilinna mustilla pilvillä. Ei kai Pertti heittänyt muslimien pihvillä. Vesen ennäs vetämään mitä me pelätään. Onnellista elämää humalassa selällään. Alvarilla valmiin kynästäni psalmiin. Toimintakyky, kaksi kettukyky, Osta pakkasella, osta satasella. Viinitila vatasella, routajalkasella. Vihollinen seisoo päällä ponttu varpaani. Varo paha poika tuli tekee paraani. Otti mullas maa seisoo noita ristejä. Näin sä terroristeja. Kerro, oot sä terroristi? Ei oikeesti, oot sä terroristi? Näet maassa on mahdoton hallita. Näet maassa on mahdoton hallita. Kattokaa, pojat toi on valmiina. Fasisti on vittu huono valinta. Jokainen sopii profiiliin. Me ollaan syyllisiä, jo ettei saatu kiinni. Kansallinen turvallisuus meinaa vietä piiriin. Kuka meistä tarvitsee eniten poliisia? Liittovaltion johtajien tosi TV. Satelliitin kautta meidät näkee kuuntelee. Ulkoinen uhka luo yhteishenkeä. Ota nuja kiinni, sitä et tee. Valon sisäloista, ota verhot ikkunoista. Voidaan ottaa malli toistemme elämäntavoista. Juosta yhdessä vaatteet pois lahjoittamaan. Eihän meillä oo yhtään mitään vittu salattavaa. Vihollinen seisoo päällä ponttu varpaani. Varo paha poika tuli tekee paraani. Otti mullas maa seisoo noita ristejä. Andre Lärtönen ristejä. Kerro, oot sä terroristi? Ei oikeesti, oot sä terroristi? Steen yksi ja samassa. Molemmilla oma sato kasvamassa. Ei se kasva maassa, happomassa. Väärä terroristi pronssivalmassa. Iso Henkka huonees, valtion vihollinen. Arkadian mäke, katso köyhä talousrikollinen. Pakolliset tunnit, katso täytö päätettä. Terveet ihmiset tarvitsevat lääkettä. Ja sairaana me lähetetään tänään terveisiä oikeesti. Kun ne tänään toisin ajattelee. Ne vaan toisin ajattelee. Oikeesti kelassa vittu saasta koko yön järvessä 30 päiväsakkoa. Ja se kuka saasta on 2000 euroissa vittu palkat. Mä saan saman biisin, jota vittu pidä vihollinen lähellä. Vihollinen seisoo päällä ponttu varpaani. Varo paha poika tuli tekee paraani. Otti mullas maa seisoo noita ristejä. Idäs terroristeja. Kerro, oot sä terroristi? Ei oikeesti, oot sä terroristi? Kerro, oot sä terroristi? Ei oikeesti, oot sä terroristi? Kerro, oot sä terroristi? Ei oikeesti, oot sä terroristi? Ohjattajien pykäleitä.